Eikö tää on kiva kämppä? No on, mutta onhan tää nyt ihan liian iso meille. Mitäs se Mikki? Musta vaan tuntuu, että sen ihan mahtavan tyypin sisällä on uinunut semmonen suomenruotsalainen hattivatti. Nyt se alkaa heräillä tuolla vanhoilla huudeilla. Hei, sano Hobson. Mistä mä vaan ylitulkit sen? Sä oot ihmishirveä, koska sä et ole ikinä kohdannut inhimillistä kärsimystä, kun sä ollut aina teillä blokkaamassa vähintään 6 lastenhoitajan ihmismuuri. Taas tuli vähän Lapin lisää. Meillä oli 1 lastenhoitaja. 1. Moi! Jussi tarvii kodin. Mikä sun sukulaisia vaivaa? Sanoppa vittu muuta. Vittu juntit, eikö ne ole mitään käytöstapoja? Kyllä sunkin sukulaiset osalla välillä ihan helvetin törkeitä. Ainakin mun äiti yrittää puhua suomea. Minäkin aloin laihdutuskuurille. Kato, mä sain koko joulun perseeseen. No on ihania lähipiirille, mutta mulkkuja kaikille muille. Toisin kuin minä, joka olen ihana kaikille muille, mutta täysmulkku lähipiirille. Mitä ihan ymmärtänyt? No vittu yllätys. Mä oon niin pahoillani, että mä oon välillä niin hullu. Mä oon pahoillani, että mä en oo ikinä yhtään hullu. No shit, Charlotte. What's up? No shit, Charlotte. The no shit, Sherlock. No, minun mantalla romin kvinna, så säger man no shit, Charlotte. Vem är Charlotte?